Eilisiltana punapaitainen Sport hävisi Mestiksen häntäpään joukkueelle rovaniemeläiselle Rokille. Tamminen ei murehdi asemaansa Sportin päävalmentajana. Mua kiinnostaa pätkä, mua kiinnostaa pätkä, mua kiinnostaa pätkä, mua kiinnostaa pätkä, mua kiinnostaa pätkä. No, anna kakku, anna sakkoa, saatana. No, anna sakkoa, saatana. Mä oon palkattu tää valmentajaksi. Mutta mä en kestä tätä näitä vitun mittiliiriä, mitä näissä on. Missä se valvoja? Ei ole paikalla täällä nyt näköjään. Eikö se kuulu hänen tehtäviin olla täällä? Missä se valvoja? Anna sakkoa, saatana. Missä se valvoja? Ja nämä samat pellet on joka kerta täällä. Missä se valvoja? Hymyile oikein asiallista kieltä. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Sillä asioita kieltä pitää. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Sillä asioita kieltä pitää. Tehkää nyt helvetti tällä jotain. Okei, jatketaan pelistä vielä kuitenkin hetken aikaa. Tämähän oli täys vittu farssi tää juttu. Täys farssi. Sillä asioita kieltä pitää. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Vitu, tuu hymyilee tänne. Hymyile oikein asiallista kieltä. Me ollaan käyty Palmulan kanssa tää keskustelu. Päätuomari pitää nähdä maali, jos se hyväksyy ja sä tuut tänne hymyilemään. Kumpikaan ei näe, kumpikin hyväksyy sen. Sano, en nähnyt. Miettikää perkele. Anna sakkoa, saatana. Me pyöritetään monen 100 000 juttua. Anna sakkoa, saatana. Ja te tuutte mulle naureskelemaan. Anna sakkoa, saatana. Tehkää nyt helvetti tälle jotain. Tulee 2 pilipyypäriä tonne. Mä en kestä tätä näitä vitun mittiliiriä, mitä näissä on. Anna sakkoa, saatana. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Punakone on lyöty! Punakone on lyöty!